Moi, mä oon Henna ja tämä on Villaa ja vihreää teetä. Tämän päivän jaksossa mä esittelen tämän mun siskolle neuloman Alasuk-neuleen. Ja mä oon jonkun verran kuvannut tässä niin kuin noita välivaiheita, kun mä oon tätä tehnyt. Tosin vähemmän kuin mä suunnittelin, mutta mä yritän saada silti tästä semmoisen kokonaisuuden tästä videosta, että miten mä tämän kaiken kaikkiaan neuloin tämän paidan. Tämä koko prosessihan lähti silleen, että olikohan se lokakuun puolta ehkä, kun mä mietin, että vitsi, mä itse asiassa varmaan jo vuosi sitten puhunut näillä videoilla, että mä haluaisin jossain vaiheessa tehdä mun siskolle tämmöisen kunnon islantilaisen neuleen. Hänellä on pieniä lapsia ja ulkoilee niiden kanssa paljon, niin tämmöinen olisi tosi hyvä, tämmöinen tosi lämmin ulkoiluneule. Niin ei ollut alkuperäinen tarkoitus tehdä joululahjaksi hänelle tätä, mutta sitten mä rupesin miettimään, että kun mulla on tuossa hyllyssä näitä lankoja, niin pitäisiköhän nyt tehdä. Sitten mä aloin pyörittelemään niitä hyllyssä olevia lankoja ja vertailemaan niitä sävyjä ja löysin sitten nämä sävyt, mitä tähän sitten lopulta tuli, niin kaikki hyllystä. Ainoastaan mun piti tätä pohjaväriä hakea lisää. Mutta kaikki muut oli jo, niin siitähän se sitten lähti se into, että piti heti ottaa neule puikoille ja aika nopeasti kyllä, en muista harkitsinko muita vaihtoehtoja, mutta tämä Alasuk oli kyllä semmoinen, että tämä oli miettinyt, tämä on mun siskon näköinen, että tämä on mulle ehkä vähän liian semmoinen jotenkin tyttömäinen, kun tässä on vähän niin kuin sydämiä nämä, niin ei ehkä ihan 100% ollut mun omaa tyyliä, mutta mun siskolle tämä oli jotenkin tosi kiva malli. Ja mä ajattelin, että no nyt tehdään tämä ja kirjaston kirjasta sain ohjeen ja ei muuta kuin hommi. Ja mulla tosiaan siis lankanahan on tässä islantilainen Lopin Alafoslopi tai Istexin Alafoslopi. Tämähän on semmoinen lanka, mikä jakaa mielipiteet tosi paljon, koska tämähän on aika tämmöinen karhea ja vähän kutittava. Mutta sitten tämän langan hyödythän on sitten niin kuin tosi valtavat. Että tämähän on siis niin kuin ulkoiluneule. Toki voi sisälläkin käyttää, mutta on tosi lämmin. Ja koska tämä on aitoa lampaavillaa, niin tämä niin kuin, että jos vaikka vähänkin sataa, niin se jää niin kuin tähän pintaan se kosteus, että se ei mene täältä läpi. Että vähän niin kuin lampaallakin, niin ne niin kuin se lampaan se villa suojaa sateelta. Ja sitten tietty, niin kuin, että jos hikoilee ja näin, niin tämä ei ole semmoinen hiostava, vaan niin kuin säällä kuin säällä, tosi mukava. Ja sitten näähän on niin kuin, mitähän mä selittäisin. Ja sittenhän tässä on se, että tämähän vaan niin kuin paranee tämä neule käytössä koko ajan ja kestää vuosia, ehkä niin kuin sukupolvelta toiselle voisi sanoa. Ja tosiaan nämä vaan pehmenee ja paranee koko ajan käytössä. Et nythän tämä on niin kuin, juuri niin sanotusti puikoilta tipahtanut ja pesty, tai siis olen kastellut tämän. Ja ensimmäistä kertaa päällä. Ja tämä on menossa mun siskolle, että tämä on nyt hetkellisesti vaan mun päällä. Ja toisaalta se on hyvä, mitä enemmän mä käytän tätä, ennen kuin mä annan tämän siskolle joululahjaksi, niin se on parempi, koska se vaan paranee. mutta joo, niin ihan siis, että suosittelen kyllä, että ymmärrän, että joillain noita kädet ei kestä tämän langan neulomista. Mutta jos kestää, niin suosittelen kyllä tekee yhden tämmöisen kunnon villaneuleen elämänsä aikana. Että ei välttämättä tästä voi olla myös vaikka suomalaista villaa,
Mutta kuitenkin semmoinen niin kuin käsittelemätön kunnon villa, missä on vähän niin kuin se semmoinen tavallaan rasva vielä jäljellä, että ei ole mikään supervassa pesty tai tämmöinen kunnon villalanka. Niin mulla on pari tällaista itsellä ja mä käytän näitä yleensä silleen, että mä laitan tänne alle niin kuin vaikka tuulitakin, ohuen tuulitakin ja sitten mä pidän tätä niin kuin päällystakkina. Niin sitten se tuuli ei mene läpi, kun siellä on se ohut takki alla ja tää on tosi ihanan näköinen sitten, kun se on niin kuin päällimmäisenä vaatteena. Ja aina herättää huomioon, positiivista huomioon. Ja toki sitten kovilla pakkasilla, niin mä käytän näitä sitten toppatakin alla, mutta täällä Etelä-Suomessa harvoin nykyään on kovia pakkasia, niin se käyttäjä aika vähälle, mutta sitten mä saatan just niin kuin syksystä lähtien niin käyttää tätä takin sijasta. Nyt mä aloitan tämän yläosan kuvion. Se alkaa jo tuossa ennen kainaloita. Se on aika korkea se kuvio. Ja mä vaihoin tähän vähän isommat puikot, niin ei kinnaa tuo kuvio niin pahasti. Alasukneuleen on suunnitellut Linka Noiman. Mä oon tehnyt häneltä muitakin malleja. Tykkäsin kyllä, todella kauniita. Ja tämähän on siis Alasuk Polar-versio, eli tästä on olemassa myös ohuempi versio, mikä sitten neuletaan tuolla Istexin Letlopilla esimerkiksi. Ja sitten on tämä paksumpi versio. Mä tein tästä paksummasta versiosta ja tykkään tehdä tästä sen takia, koska tämä valmistuu tosi nopeasti. Ja nytkin tämä valmistui siis vähän itsekin hämmästyi, että ai, tämä on jo valmis. Ja sitten kun tätä kaaroketta on tosi koukuttavaa tehdä, niin sitä vaan istuu monta tuntia ja neuloo. Kurkkukuiva. Anteeksi, jos ääni rohisee vähän. Mä oon ollut vähän tuossa kipeä, tai semmoista semmoista. En ole ollut niinku kipeä, mutta vähän semmoista niinku, että yskittää ja semmoista jännä. Mut joo, niin pahoittelen, jos ääni vähän on semmoinen rohiseva. Mut joo, tää kaaroke, niin sitä on niin kiva tehdä, se on niin koukuttavaa, että sit sitä vaan sutkuttaa. Että mulla oli ihan siis niinku kädet tosi kipeät jo niinä päivinä, kun mä tein tätä kaaroketta, koska sitä oli niin kiva tehdä, mä en pystynyt lopettaa. Mutta mä en nyt tässä pysty kauheasti näyttää tätä tarkemmin tätä neuletta, mutta mä lisään tähän kuvia, kun tää on mun päällä. Niin mä tosiaan tää aloitetaan niin kuin helmasta ylöspäin. Helmaan tulee toi kuvio. Sitten kun ollaan kainalossa, niin tehdään hihat välillä. Ja sitten otetaan ne hihat ja alaosa puikoille ja sitten jatketaan tästä ylöspäin. Ja sitten tässä on tämmönen, tässä Alasuk-mallissa oli tämmönen korkea kaulus. Se olisi itse asiassa ollut ohjeessa vielä pari senttiä korkeampi, mutta mun loppui just se keräsin kesken ja mä ajattelin, että jätetään tähän, että en aloita tänään uutta kerää, että tää on varmaan riittävä. Ja mä oon aikaisemmin miettinyt, että tämmöinen korkea kaulus olisi kiva, mutta mä en oikein uskaltanut tehdä sitä, kun mä ajattelin, että se kutittaa hirveästi.
Mutta tää on itse asiassa tämmönen tosi löysä. Niin tää edes osu oikein kunnolla kaulaan tälleen, niin ei kutita. Ja muutenkin, mä en tiedä, mä oon ehkä tottunut näihin neuleisiin, koska mua ei kutita tääkään niinku ollenkaan mun päällä. Mulla on täällä teepaita alla. Ja että näissäkin on vähän se tottumuskysymys. Että alkuun ehkä kannattaa pitää jotain ohutta pitkähihasta alla, jos tuntuu, että kutittaa. Ja sitten tosiaan se ajan kanssa pehmenee. Ja sitten yksi keino on se, että siinä vaiheessa kun tämän neuleen kastelee, niin siellä kun se lilluu siellä vedessä, niin pikkasen etikkaa joukkoon laittaa sinne veteen. Ihan siis etikkaa, perusetikkaa. Niin senkin sanotaan vähän niin kuin pehmentävän sitä lankaa. Ja joo, tosiaan alhaalta ylöspäin. Ja ehdottomasti mun niin kuin vinkki on se, ainakin omalla kohdalla, että kannattaa nämä kuvio-osuudet tehdä koko isommalla puikolla. Et muistaakseni mulla oli tässä, olikohan tässä 6 puikot, niin mä tein sitten noin kuviot 7 puikoilla. Koska mulla oli ainakin siinä mun ihan ensimmäisessä islantilaisessa, niin kun siihen tuli tää helmakuvio. Niin kun mä en ollut tajunnut ottaa niitä isompia puikkoja, niin tää vähän vetää sisään silleen rumasti. Niin kun se menee vähän silleen, että se on niin kuin liian kireä suhteessa siihen muuhun neuleeseen, niin siihen tulee semmoinen ruma pussi vähän. Niin nyt sitten kun mä seuraavassa neuleessa tajusin vaihtaa niin isommat puikot, niin ihan tosi iso ero. Et tuli paljon parempi, että ei niin kuin yhtään kinnaa nämä kuvio-osuudet. Niin suosittelen sitä temppua sitten, että jos on kireä käsiala, tai en mä sanoisi, että mulla on kireä käsiala, mulla on semmoinen keskiverto käsiala. Ja ihan älyttömän kiva tehdä näitä. Tää tosiaan, kun tää lanka on niin paksu ja puikot on paksut, niin tää tulee nopeasti. Ja mulla on ehkä ainoa miinus on se, että musta tuntuu, että tää vähän siinä neuloissa pöllyttää silleen, että mulla alkaa vähän niin kuin, tai silmät kuivuu vähän sen neuloissa. Että se on ehkä ainut miinus, minkä mä oon tässä huomannut. Mutta mulla on muutenkin tosi herkät silmät, että nytkin kun on talvi, niin mulla on ihan kuivat silmät, että ehkä silleen helpommin reagoi siihenkin, mutta muuten en ole niinku huomannut mitään huonoa tässä. Ja sit mä siis rakastan näitä aitoja lampaavilloja, kun nämä kaikki sävyt sopii jotenkin tosi hyvin yhteen. Et niinku näyttää tosi kauniilta ja sitten mä haluaisin vielä jossain vaiheessa tehdä semmoisen neuleen, missä mä käytän ainoastaan näitä niinku värjäämättömiä lankoja. Että siinä olisi vaikka tää pohjaväri ja sitten joku vaikka tummanruskea pelkästään kuviossa. Niin se olisi varmaan tosi ihanan näköinen myös. Niin haluan kyllä semmoisenkin tehdä jossain vaiheessa. Mä aloitin äsken toisen hihan. Sain eilen illalla toisen valmiiksi. Mä en ole sitä varmaan kuvannut. Tää on ihana, kun tää tulee jotenkin niin nopeasti. Kun tää on niin paksu tää lanka. Mut sit täällä oli, missä se kohta? Tää on vaan hassu, kun ei se nyt kamerassa silleen enää näy, mutta tää on niin hassu tää islantilainen lanka, kun tää paikoitelee aika epätasasta. Tästä tuli tommonen muutama 10 senttiä semmoista superpaksua nauhaa. Mut kyllä se sitten tänne kuitenkin katoo. Tai ei se tässä lopputuloksessa niinku näy. Onneksi kuitenkaan. Mut joo, kohta mä oon tehnyt jo resorin. Ja sit mä pääsen tekemään hihan koristelut.
Okei. Mä pääsin neulessa lempivaiheeseen ja mä sutkutan niin innoissani eteenpäin, että mä ihan unohdan, että ai niin. Mun piti muuten kuvatakin tätä. Katsotaan, pystyykö mä nyt tässä sohvalla näyttää. Eli hihat on nyt yhdistetty tähän. Ja nyt tää kaarkeosuus, kaarkekuvia. Tästä tuli pari riviä ihan tätä vaaleanpunasta ja sitten tuli vähän peikeä tonne sekaan. Ja seuraavalla kierroksella kavennetaan aika reippaasti, niin sitten tätä on vähän helpompi tehdä. Mutta mä oon siis ihan innoissani, mä haluaisin nyt vaan niinku tehdä tätä ihan koko ajan. Mutta ongelma on se, että mulla loppuu tää vaaleanpunainen kohta kesken. Tätä tulee nyt aika paljon tää vielä. Ja hitsi mä ärsyttää, kun haluais. Mä tilasin just Titityltä lankoja muihin juttuihin. Ja niin, ja en muistanut tätä, että mä olisin voinut katsoa, mutta en mä tiedä, onko Titityllä salafuslopia. Kun en vittis tilata yhtä pitsin kerää. Tätä eikä lähin saa muualta kuin Snurresta. Tai sit lankamaailmasta. Ai niin, Vantaalle on auennut se lankamaailma kanssa. Pitäisikö mä mennä siellä käymään? Se olisi ehkä lähin. Täytyy katsoa ensin netistä, onko niiltä väriä. Mutta tää on niin ärsyttävää, kun halusin vaan tehdä ja sit loppuu vitsin lanka kesken. Mun loppui siitä toisestakin. Mä tein sitä toistakin joululahjaa, niin siitäkin loppui just lanka kesken, mitä me odotellaan. Mut mä teen nyt varmaan tänään niin pitkälle, kun mä pääsen tällä langalla. Mutta tää on niin kivaa, tää on ihan paras vaihe. Hyvä tulee. Mutta se itse värien valinta on ehkä niin kuin melkein haastavin osuus tässä neuleessa. Tähän tuli, olisiko ollut 6 sävyä, pohjaväriä, olisiko noita 4 vai 5. 5 taisi olla noita kuviovärejä. Niin niitä välillä tuntuu, että mä yritin katsoa kaikkia mallikuvia, että mitä muut on neulonut esimerkiksi Instagramista. Mutta kun mulla oli, niin kun mä halusin ehdottomasti käyttää tämän vaaleanpunaisen, kun mä olin siskoa varten se ottanut mulla on ollut lankakauppa, niin sieltä joskus nappasin sen vaaleanpunaisen, niin just sillä ajatuksella, että tein siskolle siitä jotain, niin mä halusin ehdottomasti sitä käyttää, niin siinä mun piti nämä muut sävyt niin kun saada siihen sopimaan. Mutta mä en halunnut, että siitä tulee semmoinen liian tavallaan imeillä tai semmoinen niin kuin, niin sitten mä lisäsin sinne, tässä ehkä hirveän hyvin näe, mutta siellä on tämmöistä tummanvihreätä, tummanviolettia. Sitten on ihan ripaus tämmöistä vaaleansinistä, niin kuin tämmöistä taivaan sinistä. Ja sitten oliko täällä vielä joku muu sävy? Peike, violetti, vihreä, sininen. Peike, violetti, vihreä, sininen. Mitä taida muita sävyjä olla? Ei niitä sitten ollutkaan niin paljon niitä värejä. Se vaan tuntuu, kun tää on niin isolla alueella tää kuvio, että tässä olisi tosi paljon eri sävyjä, mutta ei tässä olekaan. Mutta joo, niin kyllä se on semmoista mallailua, niin kuin lankakeriä vierekkäin, että suosittelen, jos mahdollista, niin meidän mieluummin myymälästä valitsee ne sävyt, että sit pystyy just silleen niitä lankakeriä sovittaa vierekkäin, että mitkä sopii yhteen. Ja tässä oli ehkä ainoastaan se, että loppupeleistä tämä vaaleanpunaisen osuus oli mun mielestä ehkä vähän niin kuin liian suuri. Mutta sitä on tosi vaikea just arvioida siinä niin kuin tehdessä, että kuinka paljon sitä lopulta sitten tulee. Mutta en mä tiedä, kyllä tästä silti kuitenkin tuli tosi kiva. Mutta alun perin en olisi halunnut vaaleanpunaista noin paljon, mutta kyllä tämä mun mielestä on silti tosi kaunis. Ja sitten just toi vihreä ja tämmöinen violetti, niin sitten se vähän pehmentää sitä vaaleanpunaisuutta. Se on semmoinen vähän maanläheisempi kuitenkin. Ja mä tykkään tässä alasukista tästä, kun tämä kuvio tulee aika tänne alas. Se aloitettiin jo tässä niin kuin alakappaleessa tämä kuvio. Ennen kuin otettiin tähän kaarkkeelle nämä langat. Niin on tosi kiva. Joo. Mutta niitä värejä kannattaa kyllä tosiaan ehdottomasti niin kuin paikan päällä testailla, että mitkä sopii yhteen.
Ja tästähän siis saa niin erinäköisen, jos tekee jollain muulla värillä, että vaikka musta pohja ja sitten siihen jotain ihan mitä vaan, niin sitten tulee ihan erinäköinen. Tai sitten valkoinen pohja ja sitten vähän jotain vaaleampaa kuvioa muutenkin, niin ihan erinäköinen taas. Tai sitten käyttää just kaikki eri ruskean sävyjä pelkästään. Et tosi paljon pystyy niinku niillä väreillä leikkiä ja tehdä siitä niinku ihan toisenlaisen. Että jos olisin itselle tehnyt, niin olisin varmaan käyttänyt tässä nyt tällä kertaa niitä semmoisia jotain ruskean sävyjä. Ehkä ripaus jotain violettia tai jotain sinne joukkoon. Mutta mä oon kyllä tosi tyytyväinen. Mä tosiaan tänään ekaa kertaa sovitin tätä. Mä tein LK:n, kun mä ajattelin, että mä haluan, että tää on oikeasti iso mun siskolle. Että tää on tämmönen niinku tosi tämmönen mukava ja tämmönen jotenkin turvallinen turvapaita. Että sitten saa just hihat tälleen kunnolla tälleen suojaksi ja sitten tänne alle mahtuu sitten se ohuempi takki tarvittaessa ja jotain muitakin kerroksia ja halusin tehdä sitten. Ja mun sisko on mua paljon pidempi, niin sitten mä ajattelin, että tää pituuskin olisi sitten pidempi. Että tämmönen paita pitää ehdottomasti olla tarpeeksi pitkä, että ei saa olla mikään selkä paljaana, kun tuolla ulkona on. Niin tää kyllä on mun mielestä ihan, tästä nyt ei kauheasti näe, mutta peittää just mulla ainakin, mä oon aika lyhyt, niin peittää pepun. Niin se on tosi hyvä tämmöisessä ulkoiluvaatteessa. No niin. Oho. No niin, nyt on valmis neule täällä vedessä lillumassa. Vähän mulla tää paita on älyttömän iso, tää mun astia, missä mä yleensä näitä neuleet lillutan, niin tuppaa olla vähän pieni. Mä en saa kokonaan uppoamaan tonne veteen, mutta täytyy painella sitä välillä. Sitten mä laitoin tonne vähän etikkaa. Se pehmentää sitä neuletta. Mutta tää saa tää nyt hyvin haaleessa vedessä olla joku 10 minuuttia ja yritän vähän painella sitä tonne veden alle. Sitten mä muotoilen sen, venyttelen sitä vähän tuolla pyyhkeen päällä ja pyyhe on kuivaustelinen päällä, niin mä en viitti lattialla kastella, koska meidän kissat saattaa sitten mennä sen päälle, niin sen neulen päälle, niin kuivaustelinen päällä yleensä ja pyyhkeen päällä yleensä sitten kuivattelen neuletta. Mä laitan tämän paidan värisävyt jossain tässä videossa tähän, koska mulla ei ole niitä nyt tässä. Niin laitan ne ehkä tässä kohtaa niin tähän, että jos haluat käyttää samoja värejä.
joo, mulla on ainoastaan tässä tää pohjaväri, joka on tää 9973. Tää on kyllä yksi mun lemppareista. Tästä mä oon tehnyt muistaakseni sen mun ensimmäisen omankin neuleeni. Sitten mä oon tehnyt mun miehelle yhden tästä Alafoslopista yhden paidan ja mun veljelle kaksi paitaa. Ja vähän silleen yksi Alafoslopi per vuosi tahti ollut tässä nyt muutaman vuoden. Niin, luultavasti tuu ensi talvenakin tekee, että näitä on sen verran kiva tehdä. Joo, ei varmaan tämän kummempaa tästä. Suosittelen lämpimästi, tehkää yksi ulkoiluneule. Sillä on ihan eri käyttö kuin kaikilla noilla ihanilla pehmeillä mohair ja vastaavilla kaiken maailman noilla tommosilla vähän niin kuin sisäpaidoilla. Joo, suosittelen. Kannattaa kokeilla tekee yksi tämmönenkin, että jos epäilyttää, että itse ei pysty käyttämään, niin sitten vaikka tekee jollekin tutulle, jollekin, joka tietää, että on tosi semmoinen ulkoilija, joka viihtyy vaikka metsissä ja käy paljon vaikka koiralenkeillä tai on semmoinen, joka paljon ulkona, niin semmoiselle ihmiselle kyllä varmasti aivan täydellinen lahja. Että tällaista ei ihan joka kaupasta saakaan tämmöistä neuletta. Itse asiassa just eilen käytiin second hand vaatekaupassa, niin siellä kyllä mietin, kun siellä oli pari selvästi kunnon villaneuletta, että se on ehkä ainut, mistä niin kuin saa kunnon villapaitoja, niin second handin. Että ei ihan mistään peruskaupoista saakaan. Niissä on aika usein poluamidia. Ainakin. Mutta joo. Kokeilkaa. Suosittelen. Mutta eipä tästä sen enempää. Kiitos kun katsoit taas tämänkin videon. Ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!